Tervetuloa kuuntelemaan Psykopodiaa, podcastiani, joka käsittelee psykologian eri aihealueita ja ilmiöitä. Minä olen psykologi Nina Lyytinen. Tässä Psykopodiaa jaksossa vieraanani on psykologian tohtori, erikoispsykologi ja psykoterapeutti Heli Järnefelt. Keskustelemme Helin kanssa unettomuudesta. Heli on tutkinut unettomuutta ja hänen väitöskirjansa käsittelee ryhmämuotoisen kognitiivisen käyttäytymisterapian tuloksellisuutta pitkäkestoisen unettomuuden hoidossa. Hän on Heli Järnefelt. Eli sen säännöllisen niin kuin unirytmin ylläpitäminen on tosi tärkeä asia ja sille nukkumiselle sen ajan antaminen, että jopa niin kuin voi meistä jokainenkin miettiä, että antaako sille nukkumiselle niin kuin riittävästi aikaa ja myöskin sille niin kuin rauhoittumiselle illalla, että malttaisi ne älylaitteet sulkea sitten riittävän ajoissa ja tehdä sitten enemmän sellaisia rauhoittavampia asioita siinä illalla. Tässä jaksossa kuulet muun muassa, mitä unettomuus tarkoittaa, milloin univaikeudet ovat niin sanottuja normaaleja ja milloin kannattaa hakea apua. Kuulet myös, mitkä tekijät laukaisevat unettomuutta tai altistavat unettomuudelle. Heli kertoo myös unettomuuden lääkkeettömästä hoidosta ja antaa lisäksi itsehoitovinkkejä parempaan uneen. Tervetuloa Psykopodiaa vieraaksi, Heli Järnefelt. Kiitos. Mukavaa, että olet täällä tänään keskustelemassa unettomuudesta. Helsingin Sanomissa oli tammikuun alussa juttu, jossa listattiin erilaisia hyvinvointitrendejä. Ja siinä kerrottiin muun muassa sitä, että maailmalla hankitaan tämmöisiä unilomia. Niin onko niin, että me ei enää osata nukkua? Kyllä, en mä itse ollutkaan näistä unilomista kuullut. Kyllä olen huomasin, että jossain tämmöisissä hyvinvointikeskuksessa on jotain tämmöisiä päiväunikouluja tai vastaavia. Mutta kyllähän tämä varmasti kertoo siitä, että ja tutkimuksetkin näyttää, että kyllä se meidän nukkuminen on niin kuin heikentynyt ihan jo niin kuin pidemmän aikaa, että ihan niin kuin tutkimuksessa tulee esiin, että vielä 70-luvulla niin semmoinen viidesosa, kolmasosa koki niin kuin satunnaisesti nukkumisessa ongelmia, mutta nyt sitten jopa lähes puolet suomalaisista kokee, että ainakin satunnaisesti, ainakin tilapäisesti on unen kanssa ongelmia. Mikä siihen on vaikuttanut tähän muutokseen? No tarkalleen ottaen sitä ei tiedetä, mutta tietysti eri tutkimuksista tulee vähän erilaisia asioita, että todennäköisesti taustalla on monia tekijöitä eikä mitään yhtä selkeää. Mutta varmaan niin kuin jokainen meistä niin kuin näkee sen, että erilaisia haasteita niin kuin on unen kannalta muodostunut. Että tietysti nyt ihan viimeaikaisimpana tai viimeisen 10 vuoden aikana se, että on erilaisia medioita yhä enemmän seurattavana ja tietyllä tavalla tekijöitä, jotka niin kuin lisää sitä vireyttä illalla ja jopa yöaikaankin, kun seurataan näitä medioita ja erilaista viihde ynnä muuta tarjontaa, uutisia voidaan seurata läpi vuorokauden, että tietyllä tavalla on näitä mahdollisuuksia pysytellä hereillä yhä enemmän. Ja sitten myöskin, että tämmöinen epäsäännöllinen vuorotyö on lisääntynyt, sitä kautta se uni häiriintyy yhä useammilla. Ja sitten tietysti myöskin, että väestö ikääntyy ja tiedetään, että ikääntymisen myötä nämä uniongelmat sitten lisääntyy, niin sekin tietysti näkyy sitten näissä väestötutkimuksissa. Ja myös sitten valitettavasti myöskin muut heikentyneet niin kuin elämäntavat, esimerkiksi väestössä painon nousu, joka tiedetään, että sitten altistaa erilaisille unihäiriöille myöskin, niin sekin voi olla siellä vaikuttamassa. Eli hyvin monilaista asioista todennäköisesti johtuu se, että uni on häiriintynyt enemmän. No miten sitten unettomuus määritellään, että se on jollakin tavalla niin kuin ongelma? Joo, tosiaan niin kuin tämmöisiä satunnaisia tilapäisiä oireita, niin nehän on niin kuin tavallisia, jos puolet niistä kärsii, niin voi ajatella, että se on niin kuin tosiaan kuuluu normaaliin elämäänkin aika monella ihmisellä, että tulee välillä niin kuin ongelmia nukkumisen kanssa, mutta sitten kun
Sitten kun tietysti niitä alkaa olla useita kertoja viikossa, niin kuin jos ajatellaan sitten ihan häiriötasolla, niin sitten jos niitä tämmöisiä unettomuusoireita on 3 kertaa viikossa tai useammin ja sitten ne jatkuu niin kuin yli kuukauden, niin silloin puhutaan niin kuin sitten tämmöisestä unettomuushäiriötasoisesta unettomuudesta. Eli on vaikeuttanut 2 illalla ja sitten tämmöinen katkonainen yöuni ja jäädään valvomaan silloin yöllä. Tai sitten koetaan se uni semmoisena virkistämättömänä, että ollaan väsyneitä päivällä, vaikka ehkä unen pituus olisikin ollut suht normaali. Ja sitten myöskin unettomuushäiriön kuuluu se, että siinä on tämmöisiä päiväaikaisia vaikutuksia, että sitten kokee päivällä väsymystä tai on vaikea keskittyä tai mieliala heikentyy sen, joka on yhteydessä siihen, että on nukkunut huonosti. No mikä on sitten semmoista niin kuin normaalia univaikeutta? Sanoit, että sitä paljon myös koetaan. Mm. Että milloin ei tarvitse olla huolissaan? Mm. No varmaan just sillä tavalla, että se on tämmöistä tilapäistä, tulee satunnaisesti esiin ja ehkä pystyy yhdistämään sen selvästi joko itse aiheutettuun tai sitten johonkin vaikka työhön liittyvään stressitekijään sen nukkumiseen ja se sitten palautuu, kun se stressitekijä poistuu tai kun kiinnittää huomiota vaikka siihen säännöllisyyteen siinä nukkumisessa, niin se nukkuminen helpottuu. Eli jos silloin tällöin on vaikeutta nukahtaa, niin ei tarvitse olla huolissaan tai jos heräilee aina silloin tällöin yöllä? Ei, kyllä. Että se on aivan niin kuin puhutaan tämmöistä, osa ihmisistä on ihan synnynnäisestikin herkkä unisia ja siis siinä on semmoista vaihtelua, että joillakin se sitten on tämmöistä lievempää satunnaista ja siitä ei tarvitse olla huolissaan kyllä. Sanoitkin tuossa aikaisemmin unettomuuteen altistavana tekijänä esimerkiksi ylipainon ja oliko niin, että vuorotyö voi olla myös tämmöinen altistava tekijä ja nämä erilaiset mediat, niin mitä muuta on semmoista, mikä altistaa unettomuudelle? Hmm. Vielä korjaa, että no ylipaino sinänsä ei unettomuudelle altista, mutta muille unihäiriöille, erityisesti niin kuin uneaikaisille hengityshäiriöille, niin kuin uniapnealle. Mutta muita tämmöisiä tai tyypillisempiä ehkä altistavia tekijöitä on juuri tämä tämmöinen niin kuin ihan synnynnäinen herkkä unisuus, eli varsinkin tämmöinen niin kuin unen katkonaisuus ja se, että kokee sen unen virkistämättömänä, niin siinä on hyvin paljon sellaista synnynnäistäkin puolta, eli me vaan ollaan erilaisia jo sitten ihan lähtökohtaisesti tämmöisissä unen säätelymekanismeissa. Sitten tämmöiset niin kuin persoonallisuustekijät liittyy unettomuuteen, eli monesti unettomat on sellaisia hyvin tunnollisia ja täydellisyyteen pyrkiviä, osa huolestumaan taipuvaisia, että on niin kuin altis erilaisissa elämän tämmöisissä stressitilanteissa, niin nämä semmoiset stressimekanismit sitten aktivoituu herkemmin ja voimakkaammin ja sitä kautta se vireystila niin kuin pysyy korkealla myöskin illalla ja myöskin yöllä, joka sitten aiheuttaa niin kuin nukahtamisvaikeutta ja sitä unen katkonaisuutta. Ja tosiaan iän myötä ikä altistaa ja sitten niin kuin vuorotyön niin kuin myötä aika useampi sitä alkaa kokea unettomuutta ja myös muitakin unihäiriöitä niin kuin useammin. No mitä on sitten semmoisia unettomuutta laukaisevia tekijöitä? Joo, siinä voi olla todellakin hyvin, hyvin monenlaisia. Ne voi olla tämmöisiä äkillisiä yhtäkkisiä, että ihminen saattaa jopa sanoa vuosienkin päästä päivämäärän, että koska se unettomuus alkoi ja aika usein se voi olla esimerkiksi se ensimmäisen lapsen syntymä, eli silloin niin kun on sitten tietysti niin kun normaalisti onkin, että se vauva niin kun herättelee ja se vanhempienkin uni siinä katkeilee ja häiriintyy, mutta sitten se voi se nukkumattomuus tai unettomuus niin kuin jatkuu, vaikka sitten lapsi alkaakin jo nukkua, että on tietyllä tavalla opittu niin kuin heräilemään ja ehkä vähän niin kuin huolestumaankin seuraamaan sen lapsen liikkeitä ja sitä kautta voi esimerkiksi on semmoinen yksi semmoinen tyypillinen ryhmä, jolloin unettomuus voi alkaa tai sitten joku muu semmoinen äkillinen elämäntapahtuma, ero tai menetys tai sairastuminen tai joku muu, joka käynnistää juuri stressimekanismit ja sitä kautta se unettomuus sitten voi alkaa. Ja toki useimmillahan se sitten helpottaakin, kun se stressitekijä poistuu tai siihen tilanteeseen sopeudutaan esimerkiksi. Mutta osalla sitten unettomuus sit voi jatkua sitten sen jälkeenkin.
Ja sitten toki voi olla tämmöistä vähittäin kertyvää stressiä, niin kuin esimerkiksi usein työssä, että alkaa niitä kuormitustekijöitä kasaantumaan ja ensin on vähän satunnaisia nukkumisongelmia ja sitten niistä voikin niin kuin tulla pidempikestoiseksi ongelmaksi. Onko se myös ihan normaali, että jos on joku tämmöinen äkillinen stressitilanne esimerkiksi, että on vaikka joku työhaastattelu tulossa tai on ollut kolarissa, että jonkun aikaa sen jälkeen nukkuu huonosti? Joo, kyllä. Eli sehän on ihan tosiaankin semmoinen normaali, että siinä ikään kuin sen pelästymisen tai säikähtämisen kautta, niin sitten niin kuin tosiaan elimistö on tämmöisessä ylivireystilassa ja nukkuminen aika monella sitten niin kuin häiriintyy ja tosiaan palautuukin monesti sitten useimmilla niin kuin aika nopeasti. Ja jopa on nähty, että sillä saattaa olla jopa tämmöisiä positiivisiakin sen trauman käsittelyn kannalta, että kun tiedetään, että unen aikanahan niin kuin nämä meidän muistijäljet vahvistuu, niin sitten kun ei nukuta, niin ne traumaattiset muistotkaan ei vahvistu. Että siinä saattaa olla jopa tämmöinen positiivinen merkitys sillä vähän nukkumattomuudella siinä tilanteessa. Että ei haittaa, jos menee muutama päivä tai viikko tämmöisen jälkeen, että on hiukan huono unisempi. Ei. Toki yksilöllisesti sitten, että pääsääntöisesti ei suositella niin kuin, nyt unilääkkeitä käytettävän, mutta tietenkin sitten joissain tilanteissa voi olla tarpeen, jos se jatkuu tai varsinkin sitten alkaa huolestuttaa se oma nukkumattomuus, niin silloin voidaan sitten tämmöisessä akuutissa tilanteessa lyhytaikaisesti käyttääkin vaikka unilääkettä, niin ei pääse sellaista niin kuin noidankehää toisaalta sitten kehittymään, että se voi olla ihan hyödyllinen siinä alkutilanteessa. Joo, ja toi oli mielenkiintoista just tämä, että se voi olla jopa niin kuin suojaava tekijä niiltä traumamuistojen tallentumiselta. Kyllä, joo. No mitkä on sitten semmoisia tekijöitä, mitkä ylläpitää unettomuutta? Joo, eli osalla sitten voi käydä usein tosiaan osalla tosiaan käy sillä tavalla, että vaikka tämä niin sanottu akuutti stressitekijä poistuukin, niin sitten se unettomuus jatkuukin ja ajatellaan, että se johtuu siitä, että sen unettomuuden jatkuessa niin alkaakin tulla stressiä siitä itse unesta. Eli alkaa kiinnittää sitten niin kuin tavallista enemmän niin kuin huomiota siihen nukkumiseen, voi alkaa jännittämään se nukkumaan meneminen, että mitenköhän mä nyt saankaan unta sitten seuraavana yönä. Ja sitä kautta sitten tulee stressiä, joka voikin alkaa sitten pitämään hereillä. Tai huolestutaan siitä, että miten mä jaksan seuraavana päivänä, miten mä jaksan töissä tai miten mä jaksan näitä erilaisia perhevelvoitteita, että alkaa kokea painetta, että pitäisi nukkua hyvin, että jaksaisi. Sitten tämä pelkästään voi alkaa ylläpitää sitä uniongelmaa. Ja sitten toki silleen myöskin, kun nukkuu huonosti, niin voi kehittyä tämmöisiä niin kuin vähän haitallisia nukkumistottumuksia, että nukkumisesta voi tulla tämmöistä epäsäännöllistä ja tämmöinen niin kuin hyvä säännöllinen rytmi hajoaakin. Ja sitten se voi myöskin aiheuttaa sitä, että nukkumisille onkin huonommat edellytykset ja alkaa ylläpitää sitä unettomuutta. Ja onko nämä ne tekijät, mitkä esimerkiksi siinä vuorotyössä vaikuttaa, kun pitää vaihdella sitä rytmiä? No ne on yksi sellainen tekijä, että varsinkin osalla siinä on sitten tietysti myös just tätä altistavaakin tekijää, että ei ole niin sillä tavalla joustavaa sen oman nukkumisensa suhteen. Osa ihmisistä tosiaan jo ihan synnynnäisestikin, että sitä kautta tämmöiset rytmin vaihdokset sitten sopii niin kuin huonosti osalle ihmisistä. Puhuitkin tuossa aikaisemmin hiukan siitä, että missä vaiheessa se unettomuus on ongelma, niin nyt jos joku pohtii sitä, että pitäisikö mun hakea apua, niin mikä voisi olla tavallaan semmoinen indikaattori, että olisi hyvä kääntyä ammattilaisen puoleen? No varmastikin juuri se, että se unettomuus on jatkunut jo sitten useita viikkoja ja kuukausia varsinkin, jos se on jatkunut. Ja sitten tulee se sellainen oma huoli siitä tilanteesta ja kokemus, että ei oikein pysty itse ja niillä omilla keinoilla oikein enää helpottamaan sitä tilannetta ja sitten se alkaa vaikuttaa siihen päiväsuoriutumiseen, että tulee huoli, että miten mä jaksan vaikka töissä. Ja miten unettomuutta sitten tutkitaan?
No unettomuudessa sitten vastaanotolla, onko sitten psykologi tai lääkäri, niin se perustuu kaikista eniten siihen niin kuin haastatteluun ja sitten semmoiseen tiedonkeruuseen. Eli käydään hyvin niin kuin perusteellisesti sitten läpi niitä asioita, että mitä tekijöitä juuri sitten, mistä se unettomuus on alkanut ja mitkä kaikki tekijät siihen niin kuin vaikuttaa, näitä ylläpitäviä tekijöitä ja sitten terveyteen yleisesti liittyviä tekijöitä elämäntilanteeseen. Ja sitten juuri näitä tämmöisiä niin kuin nukkumistottumuksia, elämäntapoja, juuri onko kehittynyt jonkinlaisia huolia siihen nukkumiseen. Ja sitten tietysti vähän sen unioireen niin kuin perusteella ja tietysti myös sen terveydentila ja iänkin perusteella, niin sitten voidaan miettiä sitä, että tarvitaanko siinä sitten jonkinlaisia tämmöisiä objektiivisia unirekisteröintejä. Jos unettomuus on niin kuin tämmöinen krooninen, pitkäkestoinen vaiva ja selkeä tämmöinen unettomuushäiriö, niin silloin, jos ei ole koskaan esimerkiksi lääkärin kanssa sitä miettinyt sitä tilannetta, niin voi olla hyvä käydä läpi se, ettei siellä ole sitten joku semmoinen terveydellinen tekijä niin kuin fyysisen tai psyykkisen sairauden puolella, joka sitä unettomuutta niin kuin unettomuuteen vaikuttaa, että se on aina hyvä sieltä poissulkea. Ja sitten varsinkin, jos on sitten tosiaan huonompaa terveyttä tai sitten tämmöistä katkonaista unta ja päiväväsymystä hyvin paljon, niin silloin varsinkin siellä sitten on hyvä poissulkea, ettei siellä ole tämmöistä elimellistä unihäiriötä ja sitten voidaan tehdä tämmöisiä rekisteröinti, unipolygrafia, yöpolygrafia tutkimuksia tai muita mittauksia sitten. No minkälaisia terveysvaikutuksia tai terveyshaittoja unettomuudella mahdollisesti on? No jokainen tietysti tietää, että jos on vaikka yhden yönkin nukkunut huonosti, niin se heti välittömästi vaikuttaa siihen seuraavaan päivään, niin kuin aiheuttaa väsymystä ja vähän sellaista ärtyneisyyttä, on vaikeampi keskittyä ja saada vähän niin kuin asioista kiinni. Se tietysti on sellaista, joka sitten korjaantuu, kun nukutaan yksi yö paremmin. Mutta sitten niin kun, jos tämä jatkuu pidempään, niin sitten nämä tietysti alkaa niin kun kumuloitumaan nämä vaikutukset, mitä tuossa kuvasin. Että jos nyt ajatellaan sieltä psyykkiseltä puolelta, niin tiedetään, että semmoinen pitkäkestoinen unettomuus sit kaksinkertaistaa masennukseen ja myöskin ahdistuneisuushäiriöihin niin kun sairastumisen riskin. Ja myöskin muille mielenterveyden niin kuin ongelmille. Ja sitten taas fyysisen terveyden puolella, niin verenpainetauti ja muut sydän- ja verisuonitaudit, niin niiden riski myöskin sitten kohoaa ja kakkostyypin diabetekseen. Niin kuin riski, jos sitten ihan näistä niin kuin sairauksista puhutaan. No sitten niin kuin jos ajatellaan sitten ihan tämmöistä yleisesti, niin tiedetään, että semmoista niin kuin immuniteettia ja tämmöisiä tulehdustekijöitä niin kuin, tai heikentää unettomuus niin kuin vastustuskykyä muun muassa. Joskus kuulen myös, kun ihmiset sanoo, että mä tiedän kaikki nämä niin kuin terveyshaitat, mitä tästä unettomuudesta voi olla tai siitä, että mä nukun huonosti, niin mitä mä sitten voin tehdä tälle, että mä haluaisin jotain itsehoitokeinoja tai jotain apua, niin mitä se on, mitä tämmöisessä tilanteessa voi tehdä? No tietenkin sille, jos on ne omat keinot käytetty, niin sitten tietysti kannattaa hakea apua, mutta tietysti sielläkin tietysti lähdetään siitä, että käydään läpi se, että onko ne itsehoitokeinot sitten ihan tosiasiallisesti niin kuin hyvin käytössä. Et tietysti lähtökohtana ihan nämä niin kuin perusterveelliset niin kuin elämäntavat, niin kuin myöskin unen kannalta niin kuin liikunta ja säännöllinen ruokailu ja tämmöiset asiat on niin kuin tärkeitä. Että niin kuin nyt onkin tämä, että tietyllä tavalla tämä uni on tullut niiden rinnalla sitten yhdeksi tärkeäksi tekijäksi niin kuin ylipäänsä tämmöisen hyvän terveyden niin kuin ylläpitämisessä. Ja ne tukee sitten myöskin hyvää unta nämä muut terveelliset elämäntavat. Ja sitten tietysti, jos on mahdollisuus niin kuin noudattaa säännöllistä rytmiä, niin tämmöinen niin kuin säännöllinen univalverytmi tukee hyvää unta. Eli me sillä omalla toiminnalla tuetaan meidän tämmöistä niin kuin biologista aivojen säätelemää vuorokausirytmiä sillä, että me niin kuin herätään suunnilleen samaan aikaan
joka aamu, myöskin viikonloppuisin, eli ettei tulisi hirveän suuria vaihteluita eri päivinä siihen vuorokausirytmiin. Ja sitten niin kuin tämmöinen aktiivinen, mutta ei liian aktiivinen niin kuin toiminta päivällä aiheuttaa sitä unipainetta ja takaa sitä hyvää yöunta. Eli on aktiivinen ja on sitä liikuntaa päivän aikana, mutta myöskin toisaalta sitten esimerkiksi työpäivinä niin huolehditaan riittävästä tauotuksesta. Eli ettei tämmöistä niin kuin ylivireystilaa niin kuin pääsisi syntymään niin kuin liiaksi päivän aikana. Ja sitten varsinkin illalla niin kuin rauhoitutaan ennen nukkumaan menoa, tarvitaan aikaa siihen vireystilan niin kuin laskuun ja tehdään rentouttavia ja mukavia asioita ja tämmöiset huolet sit mielellään käsitellään päivän aikana eikä sitten kun laitetaan päätyynylle, että ne olisi jo siinä vaiheessa ne erilaiset ongelmat ja huolet riittävästi käsitelty, että se yö olisi sitten semmoista aikaa, jolloin saa rauhoittua ja levätä. Ja että siihen nukkumiseen toisaalta, että sille varaa riittävästi aikaa, mutta että myöskin senkin sit hyväksyy, että välillä sitä satunnaisesti nukkuukin huonosti, että siitä ei tarvitse huolehtia tai liikaa yrittää sitä nukkumista. Sanoit tuossa aikaisemmin, että olisi hyvä herätä samaan aikaan myös viikonloppuisin, niin miten sitten semmoiset ihmiset, jotka kokee, että on univelkaa, niin mitä univelka tarkoittaa ja voiko sen nukkua pois? No yleensä univelka tarkoittaa sitä, että ei ole sitten riittävästi huolehdittu siitä unesta, että sitä velkaa on kertynyt, eli sitä kannattaisi tietysti ennaltaehkäistä, että ei sitä univelkaa sitten kertyskään. Ja juuri sillä, että aika säännöllisesti nukkuisi aina niin kuin tietenkin poikkeuksia voi olla, mutta pääsääntöisesti aika säännöllisesti, että sitä univelkaa ei kannata hirveästi kerryttää. Toki tiedetään siitä tutkimuksista, että keskimäärin ihmiset nukkuu tunnin vähemmän niin kuin työviikolla kuin sitten viikonloppuna. Että sinänsä se on aika normaalia, että jonkun verran sitä univelkaa sitten tuppaa kertymään siellä arkipäivinä. Ja sitten jonkun verran sitä voi nukkuakin ja kannattaakin nukkua sitten viikonloppuna pois, mutta että jos ei semmoista tuntia pidempään ehkä kuitenkaan sitten yleensä venyttäisi sitä nukkumista viikonloppuisinkaan. Eli onko mahdollista siis nukkua liikaa? No on ihan tämmöinen niin kuin yksi unihäiriökin kuin hypersomnia, joka on niin kuin insomnia vähän niin kuin vastakohta. Se on hyvin harvinainen tämmöisenä niin kuin itsenäisenä sairautena ja silloin siellä on taustalla tämmöisiä niin kuin synnynnäisiä tekijöitä. Yleensä siinä on kyse, että siellä on joku muu unihäiriö taustalla, jonka takia se unen laatu on niin heikkoa, että sitä sitten korvataan sillä unen määrällä, eli nukutaan sitten hyvin pitkään. Eli silloin onkin tärkeää tutkia, että onko siellä esimerkiksi uniapnea tai joku muu sitten niin kuin esimerkiksi sairaus, joku infektio tai muu, joka niin kuin lisää sitä nukkumisen tarvetta. Sinänsä tämmöinen niin kuin hyvin pitkän unen tavoittelu ei ole mitenkään niin kuin erityisen suositeltavaa, koska tiedetään, että se on samalla tavalla yhteydessä tämmöisiin niin kuin haitallisiin terveystekijöihin kuin sitten lyhyt uni. Eli semmoinen ihan tavanomainen, tietysti itselle se on myöskin yksilöllinen se unen tarve, niin riittää, että ei tarvitse keinotekoisesti ryhtyä pidentämään sitä unta. Mikä on semmoinen sopiva määrä unta? No se on tosiaan yksilöllinen, niin kuin se normaalin, niin sanotun normaalin rajana 5-10 tuntia pidetään, mutta 2/3 nukkuu 7-8 tuntia tai kokee sen niin kuin riittävänä. Et sitten tällaisia 4-5 tunnin yöunia tai yli 10 tunnin yöunia nukkuvia on ihan muutamia prosentteja. Ja mitä vaikutuksia sillä sitten on, jos ei kuulu tähän, niin kuin, jolla luontaisesti olisi tämmöinen lyhyt unirytmi, että nukkuu säännöllisesti esimerkiksi alle sen 7 tuntia, niin onko sillä jotain vaikutuksia suorituskykyyn? No on niin kuin tutkimusten mukaan, niin kuin jos tosiaan ei ole synnynnäisesti tämmöinen lyhyt uninen, niin pidetään rajaa semmoista niin kuin 6 tuntia. Eli erityisesti silloin, jos säännönmukaisesti niin kuin nukkuu sen alle 6 tuntia yössä, niin silloin alkaa nämä terveysvaikutukset erityisesti niin kuin näkymään. Eli tietyllä tavalla sitä voi pitää semmoisena rajana, että silloin kannattaa lähteä apua hakemaan, jos jatkuvasti jää
alle 6 tunnin se yöuni. Se on yksi mittari. Miten sitten tämmöistä unen laatua? Nykyään on aika paljon erilaisia kelloja ja sormuksia ja muita mittareita, millä ihmiset myös mittaa sitä omaa unta ja sen määrällistä, mutta myös laadullista. Niin kuinka luotettavia ne on? Hmm. No, ensinnäkin niistä on hyvä muistaa, että ne on tosiaan tämmöisiä hyvinvointilaitteita, että ne ei ole lääketieteellisiä mittareita, että niillä ei voida tehdä mitään unihäiriön niin kuin diagnostiikkaa, ja nehän niin kuin mittaa unta epäsuorasti. Eli ainut, millä voidaan niin kuin luotettavasti sanoa, että ihminen nukkuu, niin on aivosähkökäyrä. Eli ne on tietyllä tavalla, ne kuvaa sykettä ja ne kuvaa liikettä, ja esimerkiksi vaikka jotkut lämpötilaa, mutta se ei ole ihan suoraan yhteydessä siihen, että nukkuuko. Et varsinkin sellaisilla, joilla on unen ongelmia, niin ne voi olla aika epäluotettavia ne mittarit. Mutta sellaisilla, jotka nukkuu hyvin, niin sitten ne aika hyvin korreloi usein myös sen kanssa, että mikä se oma kokemus esimerkiksi siitä nukkumisesta on. Et ne on suuntaa antavia, ja silloin jos niin kun niiden mukaan esimerkiksi jatkuvasti se uni on semmoista epäpalauttavaa ja katkonaista, niin kyllä silloin voi olla yksi semmoinen hälytyskello siitä, että sitä unta kannattaisi ehkä lähteä sitten arvioimaan vähän tarkemmin. Mutta siitä ei kannata vielä tehdä suoraa johtopäätöstä siitä, että joku ongelma olisi olemassa. No mistä sitten tietää, että on nukkunut hyvin ja uni on hyvän laadusta? Onko siihen jotain? No varmasti sillä, että seuraavana päivänä tuntuu olo virkeältä ja ei väsytä sitten niin kuin päivän aikana. Et se on varmaan se tärkein, että se päivä on sen hyvän unen mittari. No miten sitten unettomuutta hoidetaan? No siinä vähän pidetään tämmöisenä rajana just sitä, että onko se semmoista lyhytkestoista se unettomuus, tämmöistä akuuttia jonkun tilanteen selkeästi laukaisemaa vai onko se sitten jatkunut pidempään. Että jos se on tämmöistä lyhytkestoista akuuttia, niin silloin toki pyritään niinku helpottamaan sitä tilannetta, mikä sen on aiheuttanut, että jos se on joku vaikka menetys, niin silloin se semmoinen lyhyt lepo ja sairausloma esimerkiksi voi olla tarpeen, ettei lisätä niinku niitä paineita, vaan saa sitten levätä ja miettiä ja sopeutua siihen tilanteeseen. Tai jos se johtuu työhön liittyvästä jostain konfliktista, niin pyritään selvittämään se konfliktitilanne. Eli niinku tietyllä tavalla se sitä enemmänkin sitä syytä eikä sitä seurausta, sitä nukkumista, niin siihen niinkään ei siinä vaiheessa kiinnitetä huomiota. Toki niin kuin sanoin aikaisemmin, niin siinä vaiheessa voidaan sitten, jos on tilanteen mukaan käyttää vaikka lyhytkestoisesti jotain unilääkitystäkin niin kuin apuna. Mutta sitten jos se tosiaan itse siitä nukkumisesta tulee se ongelma, eli alkaa sitten kiinnittää huomiota siihen nukkumiseen ja siellä ei ole enää mitään sellaista niin kuin laukaisevaa tekijää enää vaikuttamassa siihen nukkumiseen, niin silloin sitten niin kun aletaan pyritään selvittämään ensinnäkin, että mitkä tekijät nyt on alkanut ylläpitää sitä tekijää, sitä unettomuutta ja sitten pyritään helpottamaan niitä. Ja siinä sellaisena ensisijaisena hoitona pidetään kognitiivisen käyttäytymisterapian tai kognitiivis-behavioraalisen niin kun psykoterapian menetelmiä. Ja niitä voidaan, niin kuin, tai yleensä se tarkoittaa aika tämmöistä lyhytkestoista hoitoa, voi olla niin kuin yksilöhoitoa tai sitten se voi olla ryhmämuotoista hoitoa ja nykyään myöskin Suomessakin on käytettävissä sitten tämmöisiä nettiterapiatyyppisiä, joita voidaan, jotka sitten on esimerkiksi ympäri Suomeakin helposti voidaan niin kuin tarjota unettomuudesta kärsiville. Eli siellä pyritään sitten helpottaa näitä. Niin kun ensinnäkin käydään läpi nämä unehuoltoon liittyvät asiat ja niin kun nukkumistottumukset, pyritään löytämään hyvät tottumukset, jotka purkaisivat niitä ylläpitäviä tekijöitä ja sitten keinoja käsitellä juuri sitä tällaista niin kun nukkumiseen liittyvää huolta tai muita tämmöisiä niin kun tekijöitä, mitkä sitä kognitiivista tai emotionaalista vireystilaa pitää siellä yöllä yllä. Voidaan käyttää rentoutus- tai mindfulness-menetelmiä esimerkiksi. Et monenlaisia erilaisia keinoja on käytössä.
Kyllä. Ja sanoitkin tuossa niin kuin tärkeänä asiana sen, että jos siellä on jotain stressitekijöitä, konflikteja tai muita, mitkä mahdollisesti niin kuin laukaisee ja ylläpitää sitä unettomuutta, niin silloin niiden selvittely ja poistaminen olisi se ensisijainen, eikä sen niin kuin unettomuuden hoito. Just näin, että siinä silloin on niin kuin ikään kuin väärin, jos vain annettaisiin esimerkiksi unilääkereseptiä, että silloin vaan niin kuin poistetaan se oire, mutta ei sitä, että mikä sen on aiheuttanut sitten sen unettomuuden. No onko lääkehoidolla jotakin mahdollisia haittavaikutuksia? Kyllä niitä on, jos puhutaan sitten tämmöisistä niin kuin perinteisistä unilääkkeistä etenkin, eli tämmöistä bensodiazepiinipohjaisesta tai niiden johdannaisista. Eli sen takia juuri niitä sitten niin kuin suositellaankin vain lyhytkestoisesti käytettäväksi. Eli niihin sitten, jos pitkään käyttää, niin kehittyy tottumusta, eli sitten tarvitaan suurempi annos, että se sama vaikutus saadaan. Eli siinä niin kuin on tämmöinen haitallinen vaikutus. Samoin ne sitten myös heikentää unen laatua, eli se uni, vaikka sitten nukkuukin, niin ei olekaan niin hyvänlaatuista, eli syvä unen määrä vähenee. Ja sitten myöskin, sitten valitettavasti niillä voi olla jopa kognitiiviseen suorituskykyyn sitten pidemmällä ajalla niin heikentävä vaikutus, että sen takia myöskään niitä ei sitten suositella pidemmän aikaa käytettäväksi. Et lääkkeettömät hoidot on kuitenkin niin kuin se, että millä pääsääntöisesti lähdetään hoitamaan sitä unettomuutta. Just näin. Aikaisemmin, kun puhuttiin tuosta unettomuuden ikään kuin hyödystä niin kuin näissä kriisitilanteissa, ettei tallennu nämä traumamuistot, niin voiko unettomuudella tai huono unisuudella olla jotakin muita hyötyvaikutuksia? No, mä niin kuin näkisin, että ehkä nyt erityisesti ei, jos se jatkuu pitkään. Toki niin kuin Soili Kajasteen haastattelua oli äskettäin juuri Helsingin Sanomissa ja niin kuin hän toi esille, että työnantajien kannattaisi palkata unettomia. Ja siinä varmaan juuri tämä, että monet unettomat on sellaisia, niin kuin kuvasinkin tuossa aikaisemmin, niin kuin tunnollisia työssään ja niin kuin haluavat auttaa muita. Että siinä mielessä se unettomuus niin kuin usein yhdistyy tämmöisiin myönteisiinkin asioihin. Kuulostaa myös, että sitäkin voisi jollakin tavalla saada balanssiin sillä niin kuin terapeuttisella tuella ja silti olla nämä hyvät piirteet. No ihmisessä. Juurikin näin, että se ei vaadi sitä huonoa nukkumista kylläkään, mutta et sillä tavalla, että se, niin kuin, se unettomuus on yhteydessä tämmöisiin ihan myönteisiinkin piirteisiin, että sitten tietysti se semmoinen joustavuus ja ettei se meni kuitenkaan niin kuin ylitunnollisuuden puolelle, niin tietenkin on sitten se ihmisen kannalta hyvä asia. No minkälaisia unenhuoltovinkkejä sä antaisit vielä kuuntelijoille? Joo, niin kuin jos ajatellaan sitä unettomuuden hoitoa ja aika monen kanssa siitä säännöllisyydestä niin kuin keskustellaan, eli sen säännöllisen niin kuin unirytmin ylläpitäminen on tosi tärkeä asia ja sille nukkumiselle sen ajan antaminen, että jopa niin kuin voi meistä jokainenkin miettiä, että antaako sille nukkumiselle niin kuin riittävästi aikaa ja myöskin sille niin kuin rauhoittumiselle illalla, että malttaisi ne älylaitteet sulkea sitten riittävän ajoissa ja tehdä sitten enemmän sellaisia rauhoittavampia asioita siinä illalla, että ihmisillä on nykyään aika paljon vaatimuksia myös, mitä he itse asettaa itselleen, mitä kaikkea sen päivän aikana pitäisi saada aikaiseksi, niin jollain tavalla sitten niin kuin vähän niiden omien tavoitteidenkin tarkastelua, että onko siellä tarpeeksi aikaa sille palautumiselle ja levolle siinä päivässä ylipäänsäkin. Ja sitten tietysti niin kuin liikunta on täsmälääke aika kaikkeen, että se on todettu, että jo pelkästään sellaisia ihan tutkimuksiakin on unettomuuspotilaille interventioita, joissa sitten ihan tämmöinen kohtuullinen, ei tarvitse miskään himourheilijaksi ryhtyä, vaan ihan kohtuullinen näiden liikuntasuositusten mukainen tämmöinen puolen tunnin tämmöinen aerobinen, vähän reippaampaa kävelyä päivittäin, niin jo sillä todetaan sitten hyviä vaikutuksia siihen uneen. Ja juuri sitten tietysti psykologina erityisesti sitten nämä mielen asiat, että jos jotkut asiat painaa, niin lähtisi niitä ystävien tai läheisten kanssa niin kuin käsittelemään, että ei jäisi niin kuin yksin, jos on jotain huolia tai,
ongelmia, että pyrkisi niin kuin löytää apua ja aktiivisesti ratkaista niitä omia ongelmia, mitä on. Eli säännöllinen unirytmi, sopivasti liikuntaa, hyvät sosiaaliset suhteet, että kenen kanssa jakaa myös näitä asioita. Ja sitten nostit myös aikaisemmin esille just tämän työpäivän aikaisenkin palautumisen ja älylaitteet kiinni illalla ja ilta-ajan rauhoittaminen. Kyllä, silloin olisi jo aika hyvin asiat varmasti unen kannalta. Kuulostaa hyvältä. Kiitos Heli, että olit vieraana Psykopodia podcastissa. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit tämän Psykopodia-jakson. Seuraava jakso ilmestyy 2 viikon päästä. Löydät tämän jakson linkit sekä muuta tietoa unettomuudesta ja sen hoidosta jaksokuvauksesta ja osoitteesta psykopodia.fi. Kannattaa seurata Psykopodiaa Facebookissa ja Instagramissa. Saat siellä lisätietoa podcastin eri aiheista. Annathan somessa myös palautetta jaksoista, vaikka yksityisviestillä. Jos pidit tästä jaksosta, olisin kiitollinen, jos jaat sen somessa myös kavereillesi ja jos jätät arvion siinä palvelussa, missä tätä kuunteletkin. Kannattaa myös tilata Psykopodiaa niin, et missaa uusia jaksoja. Tämänkin jakson ääni tuotti, leikkasi ja kuvanotti Mikko Heiskala. Minä olen Nina Lyytinen. Kiitos, kun olit kuulolla.